Tässä on tämmönen pullo tämmöstä Henkelin samppania ja availlaanpas tämä samppanipullo. Samppanipullo tarvitsee avata. Katsotaas näin. Näin se aukeaa. Tuosta hihnasta aukeaa. Näin aukeaa hihnasta. Näin. Laitetaan tuonne roskat tuolle. Tämä on hienoa. Kuvataan nyt sen verran, että otetaan kuitenkin. Avataan tähän juttu tästä. Tällä rauhallisesti. Tässä saadaan tämmönen tää metallikupoli pois. Näin. Näin. Sitten huomioikaa aina, että pullo, samppanipullo kannattaa korkkia pyörittää, eikä samppanipulloa. Ja sen pyöritämme korkkia. Täytyy vaan saada tämä kuvakulma jotenkin semmoiseksi, että saataisiin silleen niinku hyväksytyksi. Mutta joo. Ehkä tästä täytyy ottaa tämmönen niinku pyöritys erikseen. Ja sitten, mutta muistakaa aina, että samppanipullosta korkkia pyöritetään, ei pulloa. Kato, me saadaan pyörittää korkkiakin. Näin. Tutkitaan asioita. Poks! Ja meillä on tässä korkki, samppania ja jatketaan tällä. Ajattelin vain, että tämä lentäisi tämä korkki, mutta ei lentänytkään. Ja meillä on samppania pullo ja korkki. Tässä ja uudesta vuodesta säästynyt tämä samppania ja me jatkamme juomista ja katsotaan sitten lisää, mitä tapahtuu tässä. Jatkamme iltaa. Tämä on samppania parhaasta päästä. No en tiedä, onko parhaasta päästä. Tämä on Henkeltrök. Kenni kuivaa samppaniaa. Tämä on tämmönen perinteinen 10 euron, 9 euron, no siinä 109 euron samppania. Mutta me jatkamme tästä ja näin se jatkuu Pasi Radion tahdissa.